Eli moi vaan kaikille, täällä on LPS Uki. Tai no, nykyään mä oon Roblox Uki, nimittäin me pelataan nykyään Robloxia. Ja tällä kertaa me ollaan tän Adopt Mein parissa, unohdin nimen äsken. Ja tää on siis mun ainoa, minä pystyn raidaan tai flydaan. Katsokaa. Mä oon niin noobia. Ja tässä on mun yksi neon. Mulla ei oo mitään niinku. Mutta tänään me tehdään niin, että me mennään katsoa, että mitä tyypit tarjoaa tästä Fennec Foxista. Ja mun nimi on siis tämä Robloxissa. Tuossa, mikä siinä on. Niin voi siellä pyytää kaveriksi tai jotain jos haluu. Ja niin. Katsotaan mitä tyypit tarjoaa tästä. Mä en oikein tiedä. Ja mä yritän nyt tehdä vähän parempilaatuisia videoita, koska mulla on tullut aika huono laatuisia videoita. Mutta joo. Okei, vihdoinkin joku hyväksy ton traden. Ja nyt katsotaan, että mitä se tarjoaa tohon. Hoverboard Legendary. Ei oikein tämmösen flyraidiin. Koska se on kuitenkin mun ainoa flyride. Että se on vähän sad. Mutta katsotaan jos joku nyt tässä nopeasti. Ja siis mä oon tosi huono englannissa, että miksi Teslinas? Ja mun kanssa saa tulla totta kai tradeen ja silleen. Ja menkää seuraan KHT-enkelitiliä Instagramissa. Se näkyy tossa jossain, tuolla mun yläpuolella näkyy se nimi. Niin menkää seuraan sinne, se on siis mun ja mun kaverin kepparitili. Että menkää sinne. Ja oisko toi nyt? Yes. Mitäs hän? Ei. Onks tää se sama jonka kai mä just... Rex. En mä kyllä ihan näihin. Kun mä haluaisin Flyride-petin. No mä kuvailen taas, kun tulee joku juttu. No niin, tää taas. Taas. Oh my bee. Neon Snowman. Dayhawks. Shiba Inu. Sori jos mä lausun nää tosi tyhmästi nää nimet. Mä en osaa englantia. En mä kyllä. Tää Neon. Toi Snowman on cool ja toi bee. Mut en mä kyllä mun ainoaseen Flyride-pettiin anna. Se on vähän sad, kun kukaan ei tarjoa hyvää, mut siis joo. Noni. Jos sä tarjoisit really common small gift. Oh my god. Mä oon aina halunnut tämmöstä. Ei se kyllä mun unelma oo. Katsotaan mitä se... Oh my gosh. Laittoiko se just albino pät? That's cool. Mä katson mitä se tarjoaa tosta. Tästä neonkissasta. Mä en kyllä haluais antaa sitä ihan näistä vaan. Mut siis joo. Ja mä toivon, että mä saisin joskus edes fanin itselleni. Mä oon aina toivonut semmoista, mutta ei kukaan oo mun fani. Ja mä oon niin hyvä kupettaja. En mä osaa tänään puhua. Ja siis mä aion pienostaa Robuxeja. Ja jos te tiedätte, niin voitteko mennä lähettämään sinne Instagramin puolelle, sinne mun ja mun kaverin tilille, niin kuin viestiä, että onko se tarjous, että saa niin kuin 450 Robuxia kuukaudessa, jos maksaa sen hinnan, vai pitääkö maksaa itse se hinta niin kuin joka kuukausi, onko se kumpi.
Mä yritän nyt radea tuolle ja tää video tulee olemaan todella pitkä. Tajusin sen just äsken. Tää on jo 5 minuuttia pitkä, mutta ei se mitään. Ei se varmaan teitä haittaa. Mä en oikein tykkää, kun mä en halua laittaa mitenkään huonoon radeen. Ja munkaan voi tehdä, mä aion tehdä jossain vaiheessa video, missä mä teen trust tradeja. Mutta nyt mä lähden laittaa mun nimen tohon ja siis toi on totta, this is my only FRF. Eli siis tää on mun ainoa. Mä menen nyt vaihtamaan tänne pimeälle puolelle mun nimen, niin pikku hetki. Joo, siis toi ei hyväksynyt sitä mun Roblox-nimeä, joten mä laitan aivan YouTuber. Ja siis mut tunnistaa tästä asusta. Mä näytän siis tältä. Tää on niinku se mun asu, mitä mä pidän niinku aina, että tää on se, mistä mut tunnistaa. Mut joo. Seuraava video, mikä multa tulee ulos, on toi... Anteeksi, nyt tuli ajatuskatko. Niin toi Trust Trade video. Ja nythän ei pysty skämmään, koska sä pystyt reporttaan sen tyypin, joten... Joo, jos haluatte päästä seuraavaan videoon mukaan, niin tilatkaa mun kanava, laittakaa kelloa päälle, niin näette... Anteeksi, siis mä sanoin väärin, että joo, tilatkaa mun kanava ja laittakaa kelloa päälle, mutta ette sillä pääse seuraavaan videoon. Mutta kannattaa olla koko ajan katsomassa, että onko mä Robloxissa. Nimittäin jos mä oon Robloxissa, mä saatan hyvinkin kuvata videoa. Nimittäin mä oon yleensä sitten vaan Robloxissa, jos mä kuvaan videoa, nimittäin niin. Roblox on hyvä peli ja niin, mutta mä sitten koko ajan jaksa pelaa totta kai. Mut katsi aina käydä kattoon, että onko mä kuvaamassa. Mä laitan kyllä sitten tohon mun yläpuolelle, että kuvaanko mä, että laitan siihen kuvaan tai en kuvaa. Eli jos se on vaan noin I'm a YouTuber, niin sitten mä en kuvaa yhtään mitään. Mutta jos se on näin, jos siinä lukee I started video, niin mä kuvaan sillä hetkellä videoa. Ja sit sä tiedät, että mä oon kuvaamassa videoa. Ja mulla ei Robloxin puolella anteeksi pysty lähettämään viestiä. Mutta silti se jättää. Mutta tää video oli sitten vaan tässä. Tästä ei saa tulla liian pitkään. Tilatkaa kanava, painakaa peukkua ylöspäin, ei alaspäin. Ja se sitten moikka! Moi!